tilaisuuden tulee avaamaan virallisesti opetuslautakunnan puheenjohtaja Minja Kruunu. Arvoisat vanhat, hyvät naiset ja herrat, minulla on opetuslautakunnan puheenjohtajana ilo ja kunnia päästä avaamaan tämä perinteikäs vanhojen tanssitilaisuus. Sain ohjeen, että erityisesti ei kannata muistella omia lukioaikojaan, ja niinpä ajattelin tietenkin aloittaa siitä, että itse asiassa omista vanhoista tansseistani on nyt jo 30 vuotta, ja ajat ovat ehkä 80-luvulta aika paljon muuttuneet. Tämän vanhojen tanssin ehkä merkitys tai näyttävyys tämmöisenä tapahtumana niiden juhlien ja riittien ketjussa, jotka kuljettavat heitä nuoruudesta kohti aikuisuutta, niin on kasvanut. 80-luvulla ei satsattu yhtä paljon pukeutumiseen ja kampauksiin. Itse asiassa omassa koulussani minä ja sisareni muodostimme puolet rakkeihin pukeutuneesta porukasta. Nuorena en uskonut tuollaisiin iltapukuihin myöhemmin elämässä. Olen huomannut, että iltapuvuillekin naisten elämässä usein on paikkansa.